Mä olin joskus ala-asteen harrastin parkourin. Hyppäsin tuolla mikä toi keskipenkki, sen korkuudelta yritin semmoista siltaisflippiä, niin se jäi vajaaksi. Se oli koulun jälkeen. Meni nivelsiteet sinne ja pystynyt kävelemään. Sitten meillä oli suunnistusrännit sinä iltana. Sitten mä tulin nilkuttain kotiin. Iska oli jotain. Mitä sä oot taas mennyt tekemään? Ei mitään, ei oo mitään. Sitten se lähdettiin sinne suunnistusränneihin. Se oli semmosessa juurakkoisessa suppomaastossa, niin sen jälkeen se olikin sitten sellainen, että sit sai mennä kepeen 3 viikkoa. Se oli hieno se satu. Saman sarjastuksella kuin sinä tiedätkö, laittu samalla tavalla, että ei se nyt siitä pitäisi jäädä. Maaret sanoi sama illalla kans niin että te kolme keltä mä oon silleen kuullut, tiedätkö, että no jätkät semmonen juttu sitten, että nyt tarvii saada mitalli. Mä oon vittu ollut viikon tekemässä latuja täällä, niin nyt tarvii saada sitten mitalli. Kesä tuli, kesä meni, teidän ohi, teidän plänit oli takaperi. Rullas tiki ennen kuin sä kysyt, kumpi parempi, Pigi vai Makaveli. Talvi tuli, sulla sammu tuli, löysin barona, se ei ollut mitä etin. Tulin ylös, sulla syvä jäästi ja sama kauan mulla meni veli. Grade lidi niinku ledi, muija sano grade kama ihan eri. Grade liiku niinku jeti, joten älä kysy mihin grade meni veli. Unohdin etiketin, fly kun medi heli, grade knäkä ne desibelit. Massa mun veli pesi koko skene niinku pelaisi eri peli. Jos sulle ei luista, muista et. Sitä voi aina polkea himaa. Mitä ikinä sitten teet. Älä unohda meitä gee. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. Älä unohda meitä gee. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. En tarvi tänne muit ku me. Älä unohda meitä gee. Olemme vuoden 2023 Helsinki Skiviiksillä, tapahtumassa, joka on ollut omiaan nakertamaan hiihtomaajoukkueen taloudellista toimintaympäristöä. Kiittäminen Skiviiksiä on siitä, että urheilijat olivat tässä kilpailuorganisaatiossa selkeitä nettosaajia. Näytäri se sormilla, montako kiloa sulle maksettiin tästä. Werneri on edeltävänä päivänä sijoittunut Tallinnassa päämatkallaan vapaan sprintissä sijalle 64. Se on tähän asti sen maailmancup-uran toiseksi huonoin sprinttisijoitus, jota heikompi tulos on tullut vain maailmancup-debyytissä. Muistan mun eka maailmancup-startin kyllä. Ne mentiin aika isoin odotuksin. Mä olin hyvässä kunnossa silloin ja kaikki oli silleen niin kuin hyvin. Aikaisemmin Oloksella oli ollut karsintakilpailu, missä mä olin voittanut Sami Jauhejärven. Ja siis Sami oli kuitenkin siihen aikaan aika iso pyssy, niin kyllä mä olin silleen, niin kuin mä ajattelin tietenkin luonnollisesti nuorena, kun on junior fail. Mutta silleen mä ajattelin, että mä varmaan pystyn, niin tämän rukailun, jos mä pystyn samaan, niin se varmaan tarkoittaa aika hyvää sijaa. Ja sitten tietenkin mä otin jo niin paineita siitä, niin kuin, kun mä olin ajatellut, että no mä oon tällä sijalla, niin mä otin paineita jo siitä. Ja mä en saanut koko edellisen yönä unta, ja menin siihen viivalle. Ja suksi epäonnistui ja meikä epäonnistui, ja se oli siis ihan järkyttävää sitten. Sen jälkeen oli taas aika rauhallista pari viikkoa. Edelliskausi oli niputettu jo tammikuun alussa, kun tutkimuksissa sydänpussista löytyi nestettä.
Saat tulla läpi. Joo, tuun. Olen tuun. Lauri on tehnyt maailmancup-debyyttinsä 10 vuotta sitten. 2 vuotta aikaisemmin on tehty säärileikkaus ja siitä seuraavana talvena onnistuttu ajoittamaan huippukunta Pekingin olympialaisiin. Pekingin sprintistä kotiin tuomisina oli takuuvarman välierään etenemisen sijaan katkennut sauva. Olisiko välieräpaikka tosiaan ollut tuolla ihan selviä? No oishan se ollut, kun siitä varmaan 4 sekunnilla mentiin kaikki ajalla jatkoon, jos olisi vaan sauvat pysynyt eihin. Kuinka suuri pettymys tämä nyt on? No ihan valtava. En mä tiedä. 4 vuotta sitten ajoin Miinaa ja tänään vielä varmaan elämäni, tai onkin elämäni koimussa kunnossa sprintissä, niin ei se ei kai siinä. Mä muistan vaan, että siis se kisa ensin päättyi siis alkuerän jälkeen heti. Ja tiesin, että tässä oli mun sauma oikeasti olla hyvä. Mä muistan itse asiassa vielä se, että mä olin siellä pukkaritiloissa, niin Joni tuli sieltä sitten, käveli sinne just välierään menneenä. Tavallaan niinku, siinä oli 2 niinku aivan ääripää moodia. Niin mä muistan, että me ei niinku sanottu toisillemme mitään ja meikä vaan niinku ryttäs kamat kassiin ja käveli niinku ihan suorinta reittiä sanomatta kenellekään mitään. Suora bussiin ja painoin tuonne kisakylään ja sitten kävi vaan lapioimassa nopeasti jotakin ruokaa siitä ravintolasta suuhun ja näin siinä TV:ssä, kun Joni hiihti 4. Joni vielä todisti sen, että siinä oli mahdollisuus siinä kisassa, koska huolto pelasi ja kaikki toimi tavallaan hyvin. Ja mä kävelin sitten vaan hotellihuoneeseen ja mä olin siellä melkein vuorokauden siellä mun huoneessa. Ville tuli sitten jossain vaiheessa käymään siinä ja juteltiin vähän siinä. Mä en vaan halunnut nähdä ihmisiä. Mä halusin vaan olla niin kuin yksin. Sitten siinä kävi niin, että mä aloin pelkäämään sitä ihmisten kohtaamista, kun mä en ollut puhunut kenellekään mitään. Niin kuin. Mutta se oli kyllä, se on varmaan mun yksi niin kuin uraan isoin pettymys, niin kuin yksittäinen kisa. Tai niin kuin yksittäinen pettymys, niin kuin, se kisa. Äijällä suomalaiserä. Läpimurto tapahtuisi kuin tapahtuisikin seuraavana talvena, jolloin Laurilla olisi kulunut 4000 vuorokautta ensimmäisestä maailmancup-startista ensimmäiseen maailmancup-palkintokorokesijaan. Maailmancup-sirkuksessa korostuu parhaimmillaan se, kuinka pysäytysnappia ei ole olemassa. Pettymyksen tai voiton tuottamia tunteita on aikaa käsitellä ajomatka pois kisapaikalta. Hän oli pilas meikän sukseni. Ja oli vittu polttanut sen tai jotain. Se ei luistanut vittu mihin. Meikähän oli melkein viimeinen. Molemmille mä laitoin samalla tavalla. Mä en tiedä mitä olisi niinku voinut. Mitä jäi? 6 sekuntia puolesta kilsa. 6 sekuntia puolesta kilsa. Ja mä olin lähtenyt ihan vittu täysin. Kyllä se kertoo aika paljon. Sinne hauta-autoon niinku muurakin. – 2017 ensimmäiset välierähiidot alkutalvesta. Sitten ollaan vielä 2023 vuodessa ja mä oon siihen onnistunut hiihtää 1 finaalin. Ja loput on sitten niitä harvoja ja yksittäisiä välieriä ehkä jossakin kohtaa.
näiden vuosien välillä ei ollut tapahtunut mitään merkittävää muutosta. Tallinnassa vielä meni just jatkoon, mutta oli ylivoimaisesti erän viimeinen siellä. Ei niin kuin mitään palaa siihen vastata siinä erässä muiden vauhtiin. Ja toi oli se kausi, mikä sitten niin laukasi sen, että nyt täytyy tehdä oikeasti isosti jotain, mutta ei niin kuin riitä silleen, että tehdäänkö vähän enemmän vaikka sauvetteluistelua tuossa kesällä, tai käydään vaikka tekemään vähän enemmän kuokkaa johonkin nousuun, tai lisätään vähän noita juoksutehoja. Ei se niin kuin tämmöinen pieni muutos, niin ei sillä ole niin kuin mitään merkitystä. Sanoin Villelle, että nyt vedetään niin kuin 1 vuosi, tehdään oikeasti isot muutokset, nyt on niin kuin jotain tapahduttavaa. Mä kerroin myös Villelle siitä, että musta tuntuu, että harjoituskausi tuntui niin kuin semmoiselta sinne päin vedetyltä, ja että tilanne on niin surkea, että nyt pitää tehdä joku tosi iso muutos. Ja jos ei se parane, jos on niin kuin tällaista jatkossakin, niin sitten mun ura on niin kuin tässä. No siis urheiluhan on siitä erikoinen ammatti, että tavallaan ne tulokset antaa anteeksi vähän niin kuin kaiken. Sun ei tarvi olla mitään muut kuin hyvät tulokset periaatteessa. Niin sä oot tykätty tyyppi. Ja silleen sua arvostetaan ja sä nautit semmoista niin kuin, loputonta kunnioitusta. Mutta tavallaan sit kun se otetaan pois sulta, niin sit sä alat siinä kohtaa niin kuin funtsia, että mitäs mä niin kuin oon tässä niin kuin ihmisenä. Ja sit sä alat kattoo sitä, niin kuin, se on vähän semmoinen, niin kuin, että melu lakkaisi. Ja sit sä katsot vähän niin kuin ympärille ja funtsit niitä ihmisiä, jotka siinä ympärillä on. Ja sit silleen, että vitsi, nämä tekee hommia, niin kuin tässä tehdään hommia itse asiassa niin kuin mun edun vuoksi. Pitää vähän harjoitella. Nostetaan tonne ylös, katsotaan muutama loppukirja vielä. Tähän näin päälle. Mieleenpainuvimpia ajanjaksoja ehkä mun urallani on varmaan tää Pekingin vuosi. 21, 22 kausi. Tavallaan se oli tosi hyvä leiritys. Uskomaton se yhteishenki, mikä sillä leirillä oli, ja siis paras leiriryhmä, mitä on ikinä ollut tavallaan maajoukkueessa. Hello again, my friends, and welcome to Night Club. Here we go, turn it up, let it start. From block to block, we snatching hearts and jacking marks. And the punk police can't fade me, and maybe we can have peace someday, G. But right now I got my mind set up, looking down the barrel of my nine, get up. Cause it's time to make the payback facts. And my brothers on the block better stay strapped, black. And accept no substitutes, I bring truth to the youth, tear the roof on the whole school. Oh no, I won't turn the other cheek. In case you can't see, that's why we burn the other week, huh? Now we got them in a smash, blast. How long will it last till the pro get more cash? Until then, raise up till my young black males blaze up. Life's a mess, don't stress, test or giving, but be thankful that you're living. Bless, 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 bless. Mut sitten toki tällä kaudella oli myös se loukkaantuminen. Verkulla oli ongelmia silloin Pekingin vuonna. Se kausi jäi sitten kesken, ja ainahan se menee niin, että ne tiet tavallaan vähän vie niin kuin eri suuntiin. Mutta se loukkaantuminenkin on varmaan mun silleen elämän tärkeimpiä asioita. Se on kuitenkin tehnyt musta silleen sen tyypin, mikä mä oon nyt. Ja mä rakastan sitä tyyppiä, mikä mä oon nyt. Kaikki ne vikoinen tietenkin. Mut siis se on varmasti niinku yksi tärkeimmistä, ellei tärkeimpiä. Ja se kausi oikeastaan se, mistä kaikki tämä niin Lauri 2.0 voisi ajatella, niin on mistä se on niin lähtenyt. Et se oli siis Planitsa 2023 MM-kisatalvi, ja mullahan oli sinne hyvä kausi takana, tämä Pekingin vuosi. Mä hiilin silloin mun elämäni ensimmäisen finaaliin ja olin Pekingissäkin kunnossa. Ja sitten tuli seuraava kausi, ja kautta lähdettiin toteuttaa tavallaan vähän samalla tavalla kuin niinku sitä Pekingin vuottakin. Se oli niinku samanlainen, mutta sitten ehkä se mun perustekeminen ei kuitenkaan ollut ihan sillä samalla tasolla. Oli ehkä vähän kuormittumisen merkkejä loppu niinku syksystä tavallaan, kun tämä harjoituskausi alkoi olla lopuillaan. Ja nyt kun mä aloin jälkeenpäin miettiä, se ei ollut ehkä kuormittuneisuutta, vaan se oli vaan huonoa kuntoa. No, sit lähdettiin kilpailemaan kuitenkin. Mutta kai mä oon urheilinen optimistinen, että kyllä tästä lähtee niinku kulkee, ja koitin vaan unohtaa ne, ja siis hommat meni ihan perseille suoraan sanottuna. Heti Oloksella vielä finaaliin, se oli ihan jees, mutta sitten mä menin siitä Taivalkoskeen Suomen Cupiin ja karsiuduin välierässä
En muista koskaan karsiutunut Suomen Cupissa välierässä, että en ole päässyt finaaliin. Mutta se oli se yksi kerta niin kuin oikeasti tässä niin kuin monen vuoden aikana. Ja siinä ehkä hälytyskellot vähän soi, että nyt on muuten oikeasti niin kuin Lauri aika huonossa kunnossa tässä. Että. Suomen kisoihin, niin kyllä se sitten menee niin kuin aika paljon rennommin mielin kuin mitä sitten sinne niin kuin maailmancuppiin. Ainakin omalla kohdalla. Niin tavallaan, että sä menet rennosti tärkeiseen kisaan, niin silloinkin yleensä paljon niin kuin paremmat vaikutukset siihen itse tulokseen. Toki suomalainen hiihtokilpailu antaa sulle myös aika paljon anteeksi virheitä. Pystyt silti menestyä. Sitten tavallaan, mitä korkeammalle sä meet, niin sitten tavallaan ne nyanssit on pienempiä. Tavallaan yksi virhe maksaa sulle enemmän. Siellä korkeammalla tasolla. Musta tuntuu, että maailmancup-hiihteenä voi kehittyä ainoastaan hiihtämällä maailmancuppia. Että sä ymmärrät sen, että mitä vähemmän sä niinku psyykkaat itseäsi siihen niinku ylittämään itseäsi, niin sen paremmin sulle se menee. Mä ajattelin, että no ehkä tämä vähän parempaa menee niin tässä koko aika. Ja sitten siitä mentiin sitten joulun jälkeen Les Rousses Ranskassa ja siellä Pertsa sprintti ja siellä sitten meni välieri. Oli äärimmäisen huono karsinnassa, nipin napin pääsi just jatkoon. Mutta huonokuntoisena menisi jopa pudota siihen ekaan nousuun. Mutta sitten kun alamäki voittanut loppu, niin laskettelin sieltä ja kirin sitten itteni kakkoseksi. I wanted a revenge from the last 50 meters there. I remember that forever. Yeah. And he has wet dreams about it. Yeah, I know. Oh, I can't think about it. No niin, nyt on parempaan suuntaan menty. Siitä sitten jatkettiin Toplahiin, niin heräsin Toplahissa yksi yö silleen, että varmaan 39 kuumetta ja influenssa puski sieltä päälle. Ja se sitten, niin kuin sanotaanko, että se vei niin kuin sitten lopullisesti niin kuin maton alta siltä kaudelta. Ja mä sitten koitin taistella tavallaan sitä vastaan, niin kuin, koitin taistella aikaa vastaan, koska siitä tulin terveeksi tämän influenssan jälkeen, niin oli tasan 2 viikkoa, kun oli MM-sprintti Planitsassa. Noin rajun taudin jälkeen ei vaan pysty palautumaan, etenkin kun se tavallaan se alkukausikin oli ollut koko aika vaikeaa. Että tavallaan se ei ollut niin missään kohtaa oikeasti ollut niin hyvä, vaikka sieltä löytyikin sitten se yksi kohtuu hyvä hiihto. Karu karsiutuminen MM-sprintissä ja se oli vähän niin kuin semmoinen pieni sitten, että herätys, että eihän tämä niin kivaa oikein ole. Jos julkisuuteen tulee joku asia ilmi, niin oothan se sen jälkeen niin sanotusti se kävelevä diagnoosi seuraavat 2 vuotta. Sulle tulee avioero tai sulla on päihdeongelma, niin oothan se sen jälkeen tietyn ajanjakson ajan kävelevä avioero tai päihdeongelma tai kävelevä sydänlihastulehdutus. Ne kestää aikansa. Ja onhan niin kuin ihmisillä faktat aika pielessä useimmiten. Mun yksi loukkaantumisen isoja sivuvaikutuksia oli se, että mä alkoi ahdistaa aika paljon. Että se oli sit ihan niin kuin jatkuvaa. Öisin ja päivisin, että se ei kelloa kattanut. Ja ongelma oli ehkä silloin se myöskin siinä aikana, kun oli loukkaantunut, että ei voinut niinku purkaa sitä ahdistusta. Toki se oli varmasti jotain, niinku, tiedätkö, kun on energinen ihminen, niin sitten se energia vaan niinku haluaa ulos, mutta se ei pääse, koska mä en voi tehdä mitään, ja sitten mä ahdistun. On liikaa sähköä, mutta liian vähän lamppuja. Ahdistuksessa on se hyvä, että siihen tottuu ja sitä saa käsitellä. Ja sitten jossain kohtaa sä saat jopa kohdentaa sitä ahdistusta niinku, ja tehdä siitä jollain tapaa sun vahvuuden. Kausi jatkui siitä. Siellä tuli sitten Falunin maailmancuppi. Mä olin siinä karsinassa siellä 56 ehkä tai 7 tai jotain vastaavaa, en edes tarkkaan muista. Niin kuin en lähellekään. Siis se on ehkä mun niin kuin semmoinen, vaan semmoisen hiihto, miltä se tuntui, niin niitä voi tuntua vaan niin kuin unissa painajaisissa. Että sä et pääse niin kuin toista nousua niin kuin edes ylös. Sitten Lahdessa, sehän aina on tietenkin kotiyleisö eessä, kun hiihetään. Sitähän haluaa niin kuin näyttää parhaansa, sillä niin kuin kotiyleisö eessä, niin siellä on paljon tuttuja ja puolituttuja ja sitten semmoisia, jotka seuraa, niin tavallaan kyllähän ne niin kuin näkee, että miten mä hiihdän siellä. Ja mulla on ollut selän kanssa paljon ongelmia niin kuin aikaisemminkin tässä. Ja selkä on semmoinen, että jos on vapaalla, varsinkin kuokkaa jonkin verran vassuun, niin se saattaa niin kuin vetää semmoisen krampin selkään ja sitten mun hengittäminen on yhä äärimmäisen vaikeaa. Ja sanotaanko näin, että tämä kramppi tulee huomattavasti herkemmin silloin, kun mä oon surkeassa kunnossa. Mun asento on vähän niin kuin kyyryssä ehkä ja
Teekö se niinku silloin se saattaa niinku iskeä tonne herkemmin ja sit kun on kovassa kunnossa, niin mitä harvemmin mitä kramppeja on tullut. Niin se selkä sitten veti ihan totaalisen jumiin sinne pariviestissä. Sen takia, että mä niinku en jaksanut kunnolla. Mä aloin varmaan ihan kompensoimaan jostain tuolta muista lihaksista. Ja sit se mun meno loppui niin aivan seinään. Ja mä jäin ihan niinku rutosti sillä mun omalla osuudella. Joni oli ankkuri silloin, niin mä lähetin Joni varmaan siis ainakin 10 sekkaa kärjen perään. Varmaan jopa enemmänkin 15 sekkaa saattoi olla. Ei siinä sitten, mä olin siellä maalialueella tai vaihtoalueella ja siellä sitten selkää korjailtiin. Ja mä siellä koitan joku, olisiko ollut Eikka silloin, niin koitti sitä sitten saada kuosia. Ja kyllähän mä siitä taisin sitten vähän valittaa tonne haastatteluihinkin ja kaikkea. Seuraavana päivänä sitten oli tää sprintti Inkkarikukkulalla ja veryttelyssä sitten siinä hiihteli ja sillä oli sellainen kaljateltta siellä mäen päällä, missä porukka sitten otti vähän kuppia ja siellä oli lauantai-päivä oikein iloiset tunnelmat, oli meneillään siellä ja joku sitten sieltä kuului semmoista möykkää yleisöstä, joku sieltä sitten huusi, että kato vuorin, varo ettei mene selkä tänään jumiin. Ja jotenkin mä niinku sitten, vähän jo puoliksi lyötynä siinä, niin uppos kyllä aika syvälle meikäläiselle siinä veryttelyaikana. Ja no ei siinä sitten, mä menin siihen karsintaan ja siitä se oikein roima karsiutuminen sitten ja siinä synkistelen sitten kämpille takaisin ja totesin vaan, että olipahan hieno viikonloppu, että yleisökin vittuilee tossa samalla ja hiihto ei kuule mihinkään. Ja jotenkin sitten mulla ehkä vähän oli semmoinen tunnekin, että mä en oikein ollut niinku tyytyväinen itteeni muutenkaan tavallaan. Että mä olin niinku siellä valittanut jossakin haastatteluissa jotain ja sitten mä niinku, mua ressasi silloin se, että mä tiesin, että tää ei ole se fitti, mikä mulla pitäisi olla, että mä pystyn hiihtämään kovaa. Et siis mä painoin tässä kohtaa jo varmaan niinku sen peräti 5 kiloa enemmän, mitä mä oon niinku painanut silloin, niinku, kun mä oon ollut kunnossa parhaimmillaan. Mentiin tähän palaveriin, missä Villen kanssa istuttiin alas ja juteltiin. Ja todettiin, että nyt on tehtävä jotakin. Kyllä mä vedin niinku viimeistä kesää siinä. Että mä niinku olin päättänyt, että tää voi olla se viimeinen, jos tästä ei tule mitään. Ja se, että mä halusin niinku vielä kerran kokeilla niinku oikeasti kaikki pelissä, että voiko musta tulla hyvä hiihtäjä. On ollut menemässä, ollut on the road. Takapenkin läpi koko Suomen ihan stoned. Mä olin hereillä taas kun aurinko nous. Kertokaa mun tytölle, et olin Rolling Stone. Tänään Tampereella illalla Vantaal. Huomen festareilla viihdytämäs kansaa. Mä olin hereillä taas kun aurinko nous. Kertokaa mun tytölle, et olin Rolling Stone. Terveys.fi-verkkosivun mukaan synnytyksessä ääntä voi käyttää myös rakentavasti, esimerkiksi laulaen, ja tätä voi harjoitella etukäteen, etenkin jos äänenkäyttö on sinulle luonnollinen tapa hallita kipua. Mietit varmaan, että miten ihmeessä tämä liittyy millään lailla päiväkirjaan. Suuret henkiset tai fyysiset kehitysaskeleet synnyttämisen tapaan pitävät sisällään epätietoisuutta, kusta, ehkä vähän paskaa, verta, taatusti kipua ja mahdollisesti leikkausarven. Ei se kaunista ole. Lainauksen koomisuudesta huolimatta laulaminen on itse asiassa mainio tapa toivottaa kehitys tervetulleeksi koko komeudessaan. Kohdatessasi ennen kokemattomia asioita ja tunteita tiedät olevasi oikealla tiellä. Itsekriittiset lopettamisajatukset, kuten pitäisikö lakata yrittämästä, kuuluvat asiaan. Pitäisikö vain lopettaa, ei edes oikeasti ole kirjaimellinen kysymys, vaan se kutsuu sisäiseen pohdintaan. Ovatko tavoitteeni matkan varrella muuttuneet? Pelkäänkö, mitä tapahtuu, jos laitan kaiken yhteen korttiin, mutta epäonnistun? Luotanko itseeni ja prosessiin vai käytänkö energiaa varauloskäynnin rakentamiseen? Mä kyllä huomaan, että se on niinku, mä otan 45 minuuttia ennen edes kokeilua. Sehän varmaan vaikuttaa, että missä muodossa se on. Mulla vaihtelee ihan vitusti. Tälleen kun tuo puolen tunnin ja nyt on niin vähän seinään. Kyllähän varmaan juoman muodossa se on vähän nopeampi kuin joku tappi. Jos tuon takin vaan päällä, niin mä en syöllä. Pystyy.
Mutta kyllä mä väitän, että yksilöurheilussa niin jokainen täyttää jonkunnäköistä tyhjiöä. Että se menestyminen tai se, että ollaan urheilijana, niin se on jotain eliksiiriä meidän jokaisen egolle, josta me nautitaan. Siis on se ollut se mun vanha mitti siinä, mutta se ei nyt ole vissiin mukana se vanha mitti. Se on vittu rollus. Ollaanhan me kuvattu siitä toisen mun vanhan sotkarina niin tällä tavalla. No kokeillaanpa onko sama siinä kuin sun kamerassa. Ei, se ei kyllä lähtenyt. Ei. Nyt mä oon ollut kriisissä koko talven, kun ei niitä ole löytynyt. Mulla on loppunut kisa noin 5 tuntia sitten. Äsken se painaa suihku. Se on, kun menee huonosti, niin ei vittu kiinnosta kyllä yhtään. Semmosta se on. Mikä pakkaaminenkin vielä. Miten mä pystyisin unohtaa ikin, mut silti mä en löydä tää rauhaa. Eikä se muutu sit mihinkään, kaikki tää kiristää köyttä mun kaulaa. Hullu et venaa vaan etten mä pelkää ja kelat ois enemmän selvät. Tutuks tää ees miltään elämiseltä vai enemmänkin pidättelemiseltä, en tiedä. Siirtänyt eteenpäin tätä niin pitkään, sori tää pitänyt edetä. Ei täällä pysty mitään kyllä tekemään, sori mut tää pitää pistää nyt menemään. Mä kierrän vieläkin sama kehää ja pelkään ettei se liekki taakas enää tuu. Sanoin etten mieti sama ketään muut, mut sama mieli alkaa tehdä uut. Sä huuat vieläkin massa perät. Ai voitosta 3. Minä jos haluat voittaa sitä. Mä oon tienannut sen. Mitä? Näytäri se sormilla, montako kiloa sulle maksettiin tästä. Voitat tästä laskea. Tiedätkö monta kiloa tässä kohdalla istutaan? Mutta ennen kuin se yksi varvassa on murtunut, niin lasketaanko se tällä? Ei se on toisessa laskea. Erässä oli se, että monta lippua pitää myydä, että saa meidät katettua. 2 kertaa Olympiastarin täyteen. Silleen vähän huono bisnes. Ei odota tuo Kallioisasti tänne tällä hetkellä. Joo. Sen takia se on vaan tukossa. Niin. Sitten toinen virta tulee tuon Mannerheim. Eduskuntatalo siinä. Joo, ei ole. Mut siis junat on lakossa, niin eikö tää hiihtoa niinku junan tuomat harrastat täällä niin? Ja joo, jos ne junan tuomat tulevat. Toki me ei olla mikään maailman suurilla ja me ei olla mikään jalkapallo, mutta kyllä mä koen, että Suomen kansallinen hiihto miehissä on äärimmäisen kilpailtua. Että esimerkiksi Antti Tuisku, joka omaa jo valmiiksi hyvän kestävyyskunnon, osaa jollain tasolla hiihtää, elää vuoden kuin ammattiurheilija ja sijoittuu silti siellä 140 SM-kilpailijasta. Niin kertoo mun mielestä jonkunlaista tarinaa. Se ei kerro sitä absoluuttisen kärjen tasosta mitään. Tai kertoo se vähän. Kellohan nyt ei valehtele. Kyse ei ole mun mielestä siitä, että onko joku oikeanlainen tyyppi menestymään, pärjäämään. Kysehän on siitä, miten jokainen optimoi sen, mitä niillä itsellään on. Siinä on etenkin kyse itsensä tuntemisesta ja etenkin omien heikkoutensa tunnistamisesta. Että tavallaan kun sä tiedät ne sun heikkoudet, missä sä otat takkiin joltain muulta, niin just ne on ne asiat, missä sun pitää kehittyä. Mä luulen, että tuossa kohtaa, kun voidaan puhua niin kuin jo, että siellä yksittäisellä viimeisellä pallilla vaikka istuu Kleepu tällä hetkellä, sitten siitä tulee vähän alaspäin, niin se että niitä kyllä varmasti on maailmassa monta muutakin, jotka panostaa yhtä paljon hiihtoon kuin Kleepu. Mutta sitten ruvetaan jo puhua niinku vaan sitä yksinkertaisesti niinku lahjakkuudesta ja että osaa tehdä ne asiat oikein. Niinku. Kyllähän sitä voi panostaa asioihin paljon, mutta ne onkin vaikka vääriä asioita. Ehkä siinä on vähän se, että kun en mä tiennyt,
mitä se oikeasti vaatii, että mä saan kaiken itsestäni irti. Se oli varmaan se ongelma, just miksi mä en kehittynytkään sitten. Mä kuvittelin, että ehkä se vaan joskus napsahtaa sitten kohdalleen. Mutta eihän niinku urheilussa ja no varmaan missään urheilussa, ei ainakaan, sen mä tiedän, että ei ainakaan kestävyysurheilussa, niin se ei niinku vahingossa se pärjääminen tuu sieltä. Että siihen vaaditaan kuitenkin niinku kuntoa ja onnistunutta harjoituskautta ja kaikkea. Niin. Huipulle tähtäävässä toiminnassa jyvät karsitaan akanoista useammassa erässä. Tässä tasohyppelypelissä uuden tason avaaminen vaatii uusia nyansseja. Podiumin saavuttaminen kansainvälisesti ei tapahdu kansallisen kärjen arkitekemisellä. Meille taviksille sinnikkyys, pienet korkoa korolle keräävät arkiasiat ja olennaisen keskittyminen on todellisuudessa se pohja, jolle hyvin pärjääminen rakennetaan. Koin, että leireily ei ole se kaiken pointti, vaan se on se arkitekeminen. Se on se arkitekeminen. Että leireilyhän on vaan ihan tosi murto-osa loppujen lopuksi niin koko kauden harjoittelusta. Että sit suurin osa ajastahan vietetään kuitenkin vähän niin kuin kotiharjoittelussa, että se panostaminen siihen kotiharjoitteluun ja tekemiseen yleisestikin niin kuin arkeen, niin että kotiasiat pitää olla kunnossa, että siellä on hyvä olla. Ja siinä on, joko sä oot siellä yksin tai sitten sulla on jo ehkä puoliso. Se niin kuin symbioosi siinä tavallaan toimii ja sitten totta kai sitten niin kuin on niin kuin niitä treenikavereita. Vaikka tämä onkin yksilöharjoittelua ja yksin tekemistä paljon ja on niitä omia ratkaisuja, niin sitten kuitenkin henkisellä puolella tämä on välillä varsinkin kesäisin niin kuin tosi raskasta tehdä tätä hommaa niin kuin yksin, niin sitten tavallaan ne kaverit on niitä, jotka auttaa. Sulla on 4 tuntia siinä harjoittelua eessä, niin kyllä se vaan sitten, kun se kaveri pärähtää siihen pihaan, että lähdetäänkö, niin se on aika paljon kivempi lähteä siitä. Se on niin kuin se ihmiset siinä ympärillä ja sitten se oma tekeminen, niin siitähän se niin kuin koostuu sitten tavallaan. Mä olen kesällä paljon useammin väsynyt ja pidempiä aikoja väsynyt mitä aikaisemmin, mutta sitten mä myös kyllä otin niin kuin pidempiä aikoja tosi rennosti. Jaksottaminen tavallaan siinä harjoittelussa ja rytmitys oli niin kuin vaan selvästi paremmalla tasolla. Laadukkaampaa arkea vaan yksinkertaisesti. Et se oli se niin kuin iso tekijä tavallaan siinä. Voi sanoa, että mä oon tehnyt käytännössä kaiken sen ehdoilla, että mun harjoittelu on ollut laadukasta. Joka päivä käytännössä. Niin okei, joku ehkä ajattelee, että mä olin jossakin Pariisissa pari viikkoa valokuvaamassa. Se on osa sitä niin kuin isoa kokonaisuutta, milloin se tuntuu mulle, että se on niin kuin ollut oikein ja laadukasta tekemistä niin kuin isossa kuvassa. Et sitten kun tulee niitä hetkiä, että voi ottaa vähän easyä, niin sitten mä otan easyä, mutta sitten niin kuin, mä jaksan vetää niin kuin koko vuoden läpi väkisin. Ja kyllä niitä semmoisia hetkiä on ollut, kun tekisi mieli vähän jotakin muutakin tehdä ja käydä vaikka perhettä katsoa jossakin Perniössä. Mutta sitten mä oon niin kuin ajatellut, että tämä ei ole optimaalinen. Että kyllä se niin elämä pyörii siinä harjoittelu ympärillä aika taakasti. Mutta onko se sitten, että se viimeinen napsu vaatii vielä yhden ylimääräisen pinnistyksen just sitä itsekkyyttä, että sä fokusoit sen kaiken siihen omaan tavoitteeseen? No sitähän se on ja sitten se on niinku kokonaisuus. Tavallaan se ei ole pelkkä se harjoittelu, se on myös niinku kaikki uni ja ruokavalio ja kaikki. Et kyllä mulla tossa niinku grammavaaka käy kuumana pitkin kesää ja vaan niinku koitella tarkka siitä, että mä pääsen 11 jälkeen viimeistään niinku unten maille, että mä saan sen riittävän levon ja kaikkea tällaista tavallaan, että ne on niinku se niinku, mihin vaan pakko panostaa, jos haluaa niinku saada maksimaalisen itsestä niinku ulos. Koet sä, että sä oot saanut ulosmitattua kaiken, mitä ulosmitattavissa on? Mä oon ylpeä siitä, että mä oon elänyt aina omille arvoilleni. Se on mulle tärkeä asia elämässä. Mä oon pystynyt tekemään elää sen mukaan. Se, että mä olisin tavallaan pystynyt olemaan vielä napsun parempi, olisi tarkoittanut sitä, että ne olisi pitänyt ne mun elämän prioriteetit laittaa uudestaan. Mä en ole koskaan kuitenkaan halunnut hukata itseäni tässä prosessissa. Ja se, että mä olisin tavallaan ehkä pystynyt olemaan parempi urheilija, olisi vaatinut sen, että mä en olisi ollut enää se tyyppi, mikä mä oon nyt. Ja mä en ollut valmis siihen.
Jos mä mietin mun parhaita kisoja mun urallani, niin 2 asiaa, mistä voi tehdä johtopäätöksiä, että mistä ne on johtunut. Ensimmäinen, tämä paljon huomattavasti mukavampi vaihtoehto, on ollut se, että mä oon edellisen viikonloppuna voittanut jonkun kisan ja saanut siitä niin kuin hyvän itseluottamuksen. Se on ollut myös hyvä harjoitus. Ja sen jälkeen mä oon mennyt sinne niin kuin uudella energialla voittamattomana. Ja silloin mä oon pystynyt tosi hyviä suorituksia. Toinen on sitten se, kun mä oon saanut ihan kunnolla turpaa. Ja mut on alistettu jotenkin, tehty meikäläiselle niin sanotusti reality checki. Että silleen, että sä luulit olevasi jotain, mutta sä et oo sitä. Ja siihen saattaa liittyä myös joku, niin kuin, milloin se on niin kuin, milloin mua on haukuttu tai kritisoitu mun tekemistä. Niiden hetkien jälkeen mä huomaan itsestäni, että mä oon keskittyä ja mä oon, että nyt muuten lähtee. Sä etkä kiertää. Sä etkä kiertää. Kyllä te varmaan yhden kiertää siitä, että sikkuja kiertää. Stelmen, Taukböl, Nordhug, Svensson, Moser. Siinä 6 kärki, kun Lauri Vuorinen maaliin tulleista 8. Rapsahti. Aika huono oli kyllä. Huono oli kyllä. Sama sillä se tuntui, mitä se fiilis oli tossa ennenkin. Valitettavasti karsiutuminen tulee kyllä nyt ei voi mitään. Ei 2 kisan jälkeen ei kestä kyllä rinttiä enää. Kyllä se siinä se rajaan menee, mutta näköjään Richard Suuvikin jäi taakse, että se silläkin näköjään painaa. Siis puoli sekuntia sekuntiin nopeampi, niin olisi varmaan sisällä, mutta se vielä sen verran aina tulee kyllä. Tää oli huono. Oli kyllä huono itse. En mä sanonut, että Lihas tuntuu ihan hemmetin hyvälle, mutta vaikka olet matalana, niin sitä niin olisi lähtenyt hakemaan sitä. No, mä olin jo ennen mitaleita hyväksynyt, että musta ei tule enää ikinä todennäköisesti arvokisan menestyjää. Mä olin erittäin tyytyväinen jo siihen, että mä olin maailmankapissakin pystynyt tekemään jonkunlaisen tuloksen ja olemaan vaikka podiumilla. Yksi kaveri on mulle joskus sanonut, että ei se loppujen lopuksi sitä niin kuin urheilijan hyvyyttä välttämättä edes mitata pelkästään niin kuin arvokisan mitalissa. Että ne on ne, mitkä niin kuin asiat tavallaan muistetaan, mutta sitten jos niin kuin ollaan vähänkään niin kuin mietitään niin kuin laji-ihmisiä, ketkä ymmärtää lajista, niin kyllähän voi olla tosi kova hiihtäjä ilman arvokisan mitalejakin tavallaan. Että se niin kuin, mä olin niin kuin vähän niin kuin itselleni hyväksynyt sen, että mä oon nyt jo tosi tyytyväinen tähän, mitä mä oon saavuttanut. Eihän mä ikinä voinut uskoa, että mä pärjään noin hyvin, niin kuin, että
Se oli kaikille muillekin varmaan aika iso yllätys. Jokainen itse asettaa itselleen ne paineet. Toki ympäristökin luo paineita. Tavallaan kun siinä sun ympärillä on niitä ihmisiä, jotka laittaa siihen aikaa, energiaa ja jopa rahaa, se on niillekin lähes yhtä iso asia. Se, että tulee se kilpailu ja katsotaan, miten se menee. Ne on siinä projektissa mukana. Miten se näyttäytyy urheilijalle, niin sehän näyttäytyy tietenkin paineena, että sen urheilijan pitää menestyä. Kyllä urheilussa pitääkin kestää ja käsitellä kovia paineita, että se on osa sitä. Mutta tavallaan usein mä huomaan sen, että jos mun valmentaja on niinku pettynyt ja hiljainen kisan jälkeen, niin ei se ole siitä, että se olisi pettynyt muhun, vaan se on pettynyt tähän meidän yhteiseen projektiin, koska se harmittaa sitä ihan samalla lailla. Minkälaisia eri? Ei siellä ole oikein ketään. Tarvitsetko ne sanoa mitään? Siinä on liekari kanssa. Sehän haluu keulille lähteä ajaa. Kuka haluu? Siinä huulilla. Ei. Lähette 200. Sulla on mentiin julkaisin. Mä osin ovia tossa 5 minuuttia. Ketäs siinä on? Varmaan Kleefu Sanavaa. Ai niin, Kleefu Sanavaa, Lahden kuningas. Meikä, Kouvola. Sehän on ihan selkeä. Siis meidän ketkämaksit menee, se on Suhonen ja Lyö. Niin on. Ota kaikki on. Et arvaa mikä meidän soi täällä. Ja oliko se silloin niinku ihan parhaimmillaan niinku kunnossa, mutta kyllä se niinku, silloin se kyllä lähit, mutta se kyllä vähän kannattaisi. Niin, se kannattaisi ihan täysin, mutta se on lyhyempi. Se on lyhyempi se toinen mäki. Niin, no on se lyhyempi, mutta kyllä siinä sen jälkeen pitää töitä. Niin pitää tehdä töitä ennen, niin kun se ei lähde se on enemmän pala. Mutta onko sillä väliä? En mä tiedä, sun pitää voittaa kaikki. Sun pitää voittaa ne kaikki 4 ja sitten tehdä hyvää aikaa. Mikä on, miten se tulee? Ne 2 ei vedä. Niinhän se vähän on. Ja sitten onko sillä vittu väliä, onko sä 15 tai 16 vai 20? Tää saat vähän rahaa, niinku, muutama satasen saa, jos on 15 kaikkialla. Rohkeeta! Rohkeet, mä tiedän, rohkeeta taas sitten itelle sopivaa. Sehän se on niinku tärkeää. Siis idea tavallaan vaan se, että päästäis vähän kiinni siihen, että noihin niinku loppukireihin ja loppusuoran vauhteihin, että kun teoriassa se pitäisi olla erässä kuitenkin kovempi kuin sit tasavauhtisessa aikajuosuorituksessa. Mutta nähtäis vähän, että mikä se ero niinku oikeesti on kilometriä tunnissa. Ja tietenkin optimaalinen olisi sitten se, että pystyttäisiin vielä kisan jälkeen vetämään sit taas tuoreena, että nähtäis tavallaan se maksimikapasiteetti myöskin. Mutta niin. Ai niin, sit kun kisa on ohi, niin mä menen lähi tonne pari loppukirjaksi. No se olisi mun niinku toive, että jos me halutaan saada sitä dataa, tai esimerkiksi te haluatte saada idestä niitä dataa, mutta niin, ja sit pystyttäis vertaa eri urheilijoiden välillä. Mut se on kisapäivä, en mä ketään nyt pakota siihen. Milloin pitää tehdä noin? No katsotaan paljon mulla on intoa. Tänään. Mitä? Tänään. Ei pidä. Se on mahdollista, mutta voi tehdä. Finaalia. Niin. Paitsi siinä on kyllä se, hetkinen siinä on muuten se lisää. Heti vaan finun jälkeen niin oma finun. Silleen kun siinä on nää palkintojat käynnissä, niin vetelee siinä. Kahtoo kuinka Suomen tiivisee. Kaikilla 30 sekunnin välein tulee. Kaikilla kaikki ok, tarviiko kukaan mua? Ollaan lähes tonne alas. Hyvä, siellä nähdään. Jos ei nyt, niin milloin? Otetaanpa lasit pian, jos sulla alkaa aurinko paisemaan. On juttu mitä en uudestaan tekemään me. On juttu
juttu, mistä on saanut jo PTSD. Välillä sattuu, mut sellaista sattuu tekevälle. Pelin henki on nyt väliltä vaan menetellen. Eikä mikä tuu ikin ilmaiseksi. Muista vielä miten ne nauri ja meni hiljaiseksi. Ja hiljaisuudesta mä tiesin et se kirpasee. Kun oot jumis pohjalla ja joku pääsee pinnalle. Taivas on harmaa, mutta seteleissä on värejä. En buffa seini, vaik mä erotankin tägejä. Välitin ennen vähän, nykyään välitä vähemmän. Mitä muut kelasiks nyt leuka pystyssä vaan kävellä. Välillä must tuntuu vaan, että ainoa mikä mulle mitä on mun Moncleri ontuva. Viime viikonlopun mentaliteetti. Se on aina Fonakin helppo selittää. Miksi se meni väliin? Oliko minkä makusta? En tiedä miten oli noin paskaa. Siis ei se niinku hyvin lähtenytkään, mutta oli silti niinku hauska. Et loppu tuli ihan okosti, mutta kai se eilinen sitten meni jalkaan. Eilinen vähän niinku sippasen kuitenkin. No. Vaikka ei nyt energiapalkkuna, mutta kuitenkin. Ja vähän yllätti toi. Sehän oli aika nopea. Mitä nää? Niin. Onneksi. Se kisalla. Et kun eilen oli ja sit toi venyttämätön oli ihan todella hidas. En mä tiedä. Vaikea sanoa. Vaikea sanoa. Jatko on selvä, se oli kovin erä. Katsotaan. Joo, oli varmasti hyvä aina. Pitää kepsi niin kauan kun oot pelissä mukana. Oli vähän heikkoa, muuten ihan hyvä. Muuten hyvä. Haksulit veti. Mitä? Haksulit veti. Juu. Kerran 4, 2 kertaa 5 tällä kaudella. Ja Even Nordhög. Niilo siinä omalla 3 rinnan tullaan nyt. Niilo on siinä vasemmalla puolella. 4, 5 ja 6. Siinä muutamia ehkäpä ennakkosuosikkeja tähän erään. Niilo Moilanen lähtee kuitenkin ennakkoluulottomasti myös viikolla. Joo, verkku tippuu. Ekstremi aika taitaa pysyä vielä ympäri. Jos mä olisin optimoinut mun koko elämäni pelkästään sille urheilulle niin kuin ihan täysin ja laittanut esimerkiksi kaikki ne kategoriat mun elämässä niin kuin täysin optimaaliselle tasolle, niin mä en olisi jaksanut tehdä sitä kauhean pitkään. Urheilu on kuitenkin niin pitkäjänteistä työtä, että mä en tiedä, onko mun luonne ikinä sallinut mulle keskittyä niin yhtäjaksoisesti urheiluun, mitä se olisi tavallaan vaatinut. Ja mä tarkoitan tällä sitä, että useimmiten se vaatii vuoden, vaikka kokonaisen vuoden keskittymistä. Ja sitten taas minä ääripäiden tyyppinä on silleen, että kun se alkaa, niin mennään ihan täysillä. Niin, että poltetaan sitä kynttilää enemmän kuin mitä on niin kuin suosituksi. Niin jossain kohtaa se ajaa sen siihen, että vaikka 4 viikkoa, niin sen jälkeen mun on pakko ottaa niin kuin hetki itselleni ja tehdä jotain ihan muuta kuin sitä itse. Ja sen jälkeen mä taas on valmis tekemään tämän saman uudestaan ja uudestaan. Se on kantanut mua paljon pitkälle, mutta ei se musta maailmanmestari tee. Sinne ylös ei oo kukaan jäänyt. Monta kertaa käynyt roikun, täällä on kaiken nähnyt. Raadolista, jos arvos määrittää vaan toi lista. Se jäljiltä on about niin järjillään kuin mahdollista. Kaikilla rajat vastas, mut kukaan ei näytä sitä. Jengi ei usko mua, kun sano, etten käytä mitään. Ne setit läkeen eri äijien. Kulmil jengi niinku ennen jälkeen meripäivien. Elämän tapa tappaa, jos ei elämä tapa. Omas kuplassas maailman napa, mut et silti vapaa. Mä seison tässä nyt osaan osoittaa, et tossa on raja. Se vaara läsnä koko ajan, koko ajan.
aja siinä rajalla, järjistää mut ei kuitenkaan. Koko ala niin paha, järjistää mut ei kuitenkaan. Ihan sama, karalla lisää juomaa ja luin spendaa. Koko ajan siinä rajalla, niin hajalla mut ei kuitenkaan. Mitä mä haluan sanoa, on se, että mä oon tehnyt tätä 10 vuotta ammattilaisena. Se ei tehnyt musta maailmanmestaria. Ei se antanut mulle rahaa. Mä oon tehnyt tappioa. Ja nyt mä oon 28-vuotias. Mutta jäikö mä tyhjin käsi? En todellakaan. Tää urheilu on antanut niin paljon mulle. Mä oon saanut jahdata mun omia unelmia. Että tavallaan jo pelkästään se jättää mulle niin ison kiitollisuuden urheiluun kohtaan. Että ei pidä pelätä epäonnistumista. Ainoa asia, mikä meitä loppuviimein kehittää. Että ei saa ikinä luovuttaa. Mä oon kuitenkin nyt 30 vuotta ja mä oon tossa nähnyt nyt vähän niin kaikenlaisia kuntoja ja olemuksia ja tavallaan fiiliksiä ja erilaisia kausia ja kaikkea. Ja sitten mä oon kuitenkin nyt tässä arvokisan mitalistina, niin tavallaan joskus vaan kun asiat loksahtaa kohdalle ja se meno alkaa maittaa, niin tavallaan sitten se on kaikki on mahdollista. Urheilijana pitkän kauden ja kilpailemisen lisäksi pujottelet eteesi heitettyjä banaaninkuoria kuin Mario Kartissa. Ulkopuolelle näkyy median kautta tuloslistat, kuvat treeneistä, palkintopallilta tai Keski-Euroopan leiriltä. Me seuraajat saatamme kuvien kautta kadehtia tätä elämäntapaa, mutta emme sitä, mitä pyrkimys niiden saavuttamiseksi vaatii. Kotisohvilla ja saunailloissa huokaillaan, että kyllähän minustakin olisi tullut huippu, jollei siis naapurin Jartsa olisi ajanut traktoria meidän uima-altaaseen. Se nuhasen jälkeen oli niin kova, etten ollut enää koskaan entiseni. Helkkarin nopeasti minä sen teivaan nousun aina menin, kuitenkin piirikunnan kakkonen niissä yksissä kisoissa. Torpedoiko se vesivahinko minun saamani menestyksellä? Tiedä häntä. Kyllä Laurin kanssa on niinku mukava ollut tehdä duunia. Kyllä me ollaan jotenkin jossain määrin me ollaan kuitenkin niin erilaisia tyyppejä, että sit se jopa on niinku hyvä se symbioossi. Korona-aikana niin mehän ruvettiin tekemään videoita ja silloinhan meidän elämä oli tosi paljon just niinku Rovaniemellä silleen, että me molemmat asuttiin täällä ja tuli totaalinen lockdown ja tavallaan me oltiin käytössä joka päivä tekemisissä. Harjoiteltiin koko ajan yhdessä ja myöhemminhän niin me ei enää asuta samalla paikkakunnalla ja kaikki tällaiset asiat vaikuttaa siihen, että ei ehkä niinku sen YouTuben kautta enää olla niinku tekemisissä. Mutta ollaanhan me silti niinku tässä viimeiset 2 vuotta, niin musta tuntuu, että harjoiteltu varmaan vielä enemmän kuin aikaisemmin tai ainakin lähes yhtä paljon. Että ei se, niinku, se on sitten taas niinku eri asia tavallaan se, että ei se vlogi ollut se asia, mikä meitä on niinku yhdistänyt, vaan kyllä se on vaan ihan ystävyyssuhde. Että. Siis mähän tavallaan mäkin hyppäsin siihen samaan muutokseen, kyllä. Mihin äijäkin. Kyllä. Että urheilu on vaan sit semmoista, toiset menestyy, toiset ei ja näin se homma menee. Plus, että vlogin kanssa tuli kyllä nähtyä niin kaikki. Se tuli vaan vastaan. On mitä 60 videoa varmaan se tehty. Siinä on hiihtosiirryksessä näytetty vähän kaikkea. All my days are spent, all my cards are dealt. Oh, the desolation grows. Every entry filled as my heart is pierced. Oh, my soul is now exposed. In the oceans deep, in the canyon steep, walls of granite here I stand. Nyt mitä sanoit viimeis, kun sä olit 27? Tein. Se on ollut jopa 6 vuotta sitten. Mä muistan, että siitä oli ihan uutinen.
No kun mä tein sen, niin mä menin niin sekaisin itse. Hämäsin itseltäni jalat olla. Jäin funtsiin siinä vittu lähtökyvyksessä, että vittu, että olikohan tuolla vähän liikaa. Sitten mä talloin Iversenin sauvun paskaksi. Elefantti poslinin. Löin siihen mäkeen itteni keulille ja mietin, että lähdetäänkin näin helppoa. Lähin sieltä alas ja kaikki laski ohi ja yksi hiihteli erään 6. Trondheimin jälkeen sitten tuli niinku kotiin ja oli ensimmäistä kertaa yksin siinä ja pistin ne mitalit, viikkasin siihen pöydään ja mietin, että tossa ne nyt on. Et eikä tässä mitään erikoista. Sikaisesta suomalaisuutta. Tästä dokumentti tässä, kun Petteri Turheinen soittaa. Yhteistyö soittaa. Tsemppipuhe. Kaikkia tässä vaan jo näytetty, ei oo enää sanoja. Tulee aika draamakomedia. Tuleeko latudokumentti? Tragikoomista on, mutta isä haluaa, että pois tulee hiihtoa, mutta poika ei vielä tykkää hiihtoa. No mut joo, Se on kertaa semmoset lappilaisista asiasta tai se isä ei lähde semmoista hiihtoa ja olemaan, että poika ei. Kartulla pitkin selkää. Mitäs ukot saa? Ei voi tikkää. Mä vedin niinku ihan kuin en ois koskaan sennyt aikaisemmin. Pissin tiikkiin. Mut ei mitään. But nothing.